Tervetuloa Uustudion studion Olympiaspesiaalin pariin. Kisoja Lontoossa on nyt tahkottu noin viikko. Suomalaismenestystä tai pohjoismaista menestystä ei ole hirveästi vielä saatu. Jari, minkälaiset kisat sun mielestä on ollut? No tosi hyvät kisat. Jos niin kuin kisoja ymmärtää katsoa sillä niin tavalla, niitä katsoa pitää. Että, nauttii siitä, kun parhaat voittaa ja hyvät urheilijat on hyviä. Että, tietenkin, jos rupeaa niin suomalaisnäkökulmaa hakemaan, niin eihän tämä nyt kovin putke on mennyt. Mutta eikä tässä nyt mitään kovin tämän kummempia realistisia odotuksiakaan voinut olla. Tämä on minun aika lailla odotetusti. No on pakko heti hypätä uimaaltaaseen ja, ja, ottaa esiin tämä viime viikon urheilulehti, hmm. jossa on tyritty, niin, niin todellakaan uinnista ei tullut hirveätä menestystä. Niin, tämä on nyt tietenkin niin kuin tämmöisen systemaattisen kehityksen lopputulos, että tässä tietyllä tavalla suomalaisessa uintiurheilussa reilu kymmenen vuotta sitten niin vähän fokus meni jonnekin muualle kuin huippurheiluja tota, nyt se sitten tuottaa tämmöisiä ihan hyviä olympiaosallistujia ja kivasti hymyileviä ihmisiä, mutta tota, ei tällä mitään niinku tekemistä huippurheilun kanssa Se että onko se hyvä tai huono asia, niin se on toinen juttu, mutta ei tällä meiningillä mitään Onko kuitenkin Suomen uimarit sellaisia, että menestystä olisi niinku mahdollista saada no. tällä? No, no, onhan siis kyllähän tämä koko se maahan niin aina silloin tällä joku lahjakkuus syntyy, että et, ja olosuhteitahan uimahalleja riittää tässä maassa ja jonkun verran on valmennustietoakin tässä maassa, kyllä se niin tehtävissä on se menestys, mutta se on ihan niin mikä tahansa muukin kestävyyslaji tämä uinti, että se on kymmenen vuoden urakka rakentaa se huippukunto ja uinnin kaltaisessa lajissa siihen kymmenen vuoden urakkaan täytyy lähteä aika nuorena, mm. jos aikoo ehtiä ennen aikuisikää jollekin tasolle. Ja se ongelma meillä täällä on, että ei meillä ole sellaisia aikuisikäisiä urheilijoita, jotka olisi niin kuin riittävän monta vuotta ja niin riittävän tosissaan tähän hommaa tehnyt. Niin. Mä luin just jostain, että Kiinassa hypätään altaaseen kuusivuotiaana. Joo, ja sitten tietysti voi kysyä, onkin se mitään järkeä mm. niin kuin pakottaa lapsia reenaamaan sillä tavalla, että se on sitten isompi filosofinen juttu, en ota siihen kantaa ollenkaan, mutta, tota, mutta jos mitalleja halutaan, niin kyllä se aika tylyä meininkiä nykyään on. Mm. No J. Shiven kiinalainen uimari, onko kuohuttanut vähän uintipiirejä? Mm mitä mieltä saat hänen oinnista? No ei siinä sen kummempaa ihmeellisyyttä. Se, että hän tulee Kiinasta, niin se on aina vähän eksoottista ja tiherää kaikenlaisia kysymyksiä, mutta se, se on niin kuin yleensäkin näiden dopingjuttujen kanssa, että doping ei tee kenestäkään huippurheilua, vaan se tekee se, että ollaan reilu kymmenen vuotta systemaattisesti harjoiteltu paljon ja harjoiteltu oikein mm. ja aloitettu se riittävän nuorena. Se, se, tekee niin kuin huippulahkaista ihmisestä huippurheilijan. Se, että onko siinä sitten käytetty jotakin mausteita, niin se on, se on kuitenkin loppujen lopuksi sen tuloksenteon kannalta ihan marginaalinen juttu. Että, ei, ei, ei voi sanoa, että vaikka hän olisi käyttänytkin jotakin, niin tämä käyttäminen ei ole tehnyt hänestä huippua. Hmm. Ja kun ei ole kerran missään testissä kiinni jäänyt, niin, niin game on. Hän on 16-vuotias, onko sillä mitään merkitystä? No se on tietysti tavallaan näiden doping kannalta. Siinä pitäisi aina nyt muistaa se, että ton käne ihminen niin ei se mitään dopingia hirveästi tarvitse, koska keho on täynnä hmm. hormoneja muutenkin. Että, et, et, et kyllä nyt puhutaan ihan väärästä asiasta, kun puhutaan dopingista mm. hänen kohdalla. Että kyllä se on enemmän se, mitä hän on viimeisen kymmenen vuoden aikana siellä kiinalaisissa uima-altaissa tehnyt, niin se, se, tämän asian selittää. Hän itse on nosti esiin sen, että Phelps voitti edellisessä kisoissa kahdeksan mitalia, että miksi häneen nyt hän osoitet, häntä osoitetaan sormella tässä asiassa. Niin, erittäin hyvä kysymys. Niin. Mutta se on just kun tulee Kiinasta, että kyllähän tähän vähän liittyy tämmöistä kaksinaismoralismia muutenkin tähän, tähän, mitä me suhtaudutaan eri maiden urheiluun. Että, että kun Kiinalainen sulk sulkapala joukkue pelaa sopua, niin heitetään ulos kisoista, mutta, mutta haluaisin nähdä, että jos vaikkapa joku, joku niin länsimainen joukkue olisi tehnyt saman tempun, niin, niin enpä usko, että olisi heitetty mihinkään. Niin. To, to, puhutaan vähän muuten dopingista. Muutamia kärryjä on ollut. Olympialaisissa usein tulee niitä, vai tuleeko? No ei niitä niin usein tule, kuin voisi kuvitella, että pitäisi tulla, että jos nyt kuitenkin lähtee siitä, että siellä on eri lajeissa maailman parhaat, on niin elämänsä tärkeimmässä paikassa, niin voisi kuvitella, että nyt se houkutus käyttää niitä aineita on, on niin huipussaan. Mutta tietysti testaaminen on tuolla tiukkaa ja se tietysti vähän rauhoittaa sitä käyttöä. Tämä on niin ylipäänsäkin vähän semmoinen... Niin piippuna juttu, että, että onko, se, onko se testaaminen nyt sitten tiukkaa vai eikö ole, että tuollahan testataan paljon, hmm. mutta edelleenkään ei ole olemassa semmoista niin kuin takuvarmaa testiä näiden epon ja kasvuhormonien, jotka on kuitenkin ne tärkeimmät hmm. aineet niin niiden löytämiseksi. Tai mistä se tietää vaikka onkin, se voi olla, että aiheutuu hirmu rysäyys tämän takia, kun kaikki luulee, että ei ole testiä, sitten onkin. Olennaisempaa on se, että mitä, mitä tapahtuu harjoituskaudella, eikä tällä kisoilla, Jostain. kisossa. Ja se on kyllä semmoinen juttu, että eihän tämä maailma millään lailla tasa-arvoinen ole harjoituskaudella testaamisen kanssa. Että, et, et, mä en halua ottaa minkäänlaista kantaa Pohjois-Korean niin tilanteeseen, mm. mutta kyllä mulla on niin vähän epäilua, että tuskin se Vada on siellä käynyt testaamassa <laughs> näitä painonnostajia harjoituskaudella. Ja siinä on paljon muitakin maita, että ei niitä kenian kestävyysjuoksia mm. hirveästi testailla, eikä valko ja heittäjää harjoituskaudella. Kisoissahan nämä kaikki testataan. Mm just. No niin, se, tullaan siis siihen lopputulokseen, että kiinalaiset uivat kovaa, se on fakta. Uusi studio, kiittää.